No niin, ja sitten siirrytään rakkausasioihin. We'll be right back.
Mr. Stephen King. Me rupeamme lopettelemaan omaa osuuttamme. Soittelemme vielä pari kappaletta ja sanomme kiitos. Kiitos teille, jotka tulitte tänne tsiikaamaan. Teitä on helvetin hyvin paikalla kellonaikaan nähden. Kiitos Blakeille 15 vuodesta, ihanasta vuodesta. Blake! Ja meidän jälkeemme lauteille astuu erittäin järkyttävä kova bändi Rap Lord. Mutta nyt vielä pari biisiä, sopiiko? Suburban In! Kiitos ja pidemmittä puheita. Janne, ole hyvä.